asbestosta. Nyt täytyy ajaa sinne hotelliin. Takaisin. Kaikki melkein on hotelli. Oho, ajoinkin vähän tuonne. Äiti, sä pudotit ton oven. No anteeksi. Niin on nyt kuitenkin. Mennään hotelliin. Tuuka. Minä menen tuosta sisään. Rahaa. Eikö minäkin mennä tästä? Mä menen yläkertaan, no mene. Siis tuon kattoo. Mä menen syömään. Mene. Minäkin taidan mennä syömään. Minäkin taidan mennä
Minä voin lähteä pöydästä. Kävi vähän köpelösti. Taas. Niin minullakin kävi. Ai kannukin on kaatunut. Niin juuri. Taitan mennäkin tästä. Noin. Tulee, täytyy mennä avaamaan. Hei. Hei. Hei, teille tuli postia. Olkaa hyvä. Kiitos. Taitaakin olla ihanaa. Täytyy mennä tuosta. Minä menin tuonne. Ouch, mä sitten tunnetään. Mä tuun. Pysähdytään, minä kaaduin. Aja suoraan. Miksi minä ihan kohdallaan? Anna minun paikkani, en minäkään pysty olemaan. Etkö? Äiti, sä oot tiellä. Niin just. Täytyis pystys mennä. Au. En oikein kohdaa. Tossa on parempi. Tossa. Jossa. Näin. Ajetaan vasta. Pysähdys. Au. Portti vasta. Portti ei ole auennut. Selvä.